korkeimman rakennuksen verran rappusia, eli tämän. Come on, mennään. Ja ei saa pysähtyä. Minkä takia mulla on kynä, että kuinka monta kaveria mä saan. Laitetaan vielä. Läpy. Tsemppiä. Kiitos. Toivottavasti enemmän ellei täällä maapallolla. 15 nousu. Puunuudelit saa ottaa happea. 20. Nopea spurttia. Mä en tiedä mikä ongelma mulla on, mutta mä hypin aina tälleen. Jos mä menen nopeasti rappusiin, niin tulee kaksi rappusta kerralla. Tuntuu luonnolliselta, kun semmonen kipittäminen. Mites te? Kipitääks te vai? Mä oon aina miettinyt pääseekö näillä puunuudeleilla maailman korkeimman rakennuksen päällä. Ja ne alkaa näyttää siltä, että pääsee. 27. Mä tarvii vettä. Joo. Saanko mä tilka vettä? Kiitos. Tämmönen tykäks kengistä? On ne ihan porasjuoksu ihan sopivat. 2. Elikkä maailman korkeimmassa rakennuksessa on 2909 porrasta. Ja nyt me ollaan saatu tää päätökseen. 7, 8, 9. Let's go! Patrik David 100 päivää videoita, 100 000 seuraajaa. Kommentoikaa mitä te haluatte, että mä teen seuraavaksi. Kiitos.